tuotannon pariin. Tänään olisi Robloxia ja olisi tämmöstä mappia kuin Wizard Legends. Ja tosiaan mä en oo ikinä ennen pelannut tätä mappia. Ja laittakaa tosiaan kommentteihin, mitä mappeja te haluatte mun pelaavan. Koska... No mitä? No. Jaha. No mitä mä voin ostaa? Tänne mennä. Haloo. Okei. No mun pitää opetella kuitenkin vähän tätä mappia niin. Jaha, siinä meni. Joo, niin mä tajusin. Mutta tosiaan, tää on joku ihme tämmönen mappi, missä kaikki on velhoja ja kuvauksessa mä olin joku vitsin Potter. Okei, ja mä aha. No mitä? Selmä. Hello. Lol. Okei. Level 5. Vois mä ottaa tätä. Miten mä ostan? Voi hitsi. En mä arvannut, että ostaminen on näin vaikeaa. Ärsyttää. Mä vaan haluan paremman sauvan. Mä en halua mitään vitsi keppiä. Tai no kaikki saavat keppejä, mutta mä en halua mitään roskakeppiä sitten. No niin, harjoitellaan. Mä en osaa suomea. Harjoitella, mitä? Onko mä Ravenclaw vai? En mä halua olla Ravenclaw. Mä taisin lukea näin. Onko on the border different world have different multiplayer tools unlock with level okei, mä en ehkä lukea kaikkea. Jaha, tää on siis varmaan mun. Okei, mä en ole jo. Mun pitää varmaan mennä jokaisen noista. Mutta olisi kiva saada tietää, mihin noista tuvista minä kuulun. Norbond. Selvä. Hello, I'm Master Witch. Ja tosiaan, mutta muistakaa laittaa kommentteihin, mitä mappeita ikinä haluuttekaan, koska mä otan kaiken maailman ehdotuksia vastaan. Ja jos olette pelannut tätä Wizard Legendsia, niin kertokaa vähän, miten nämä toimii, koska mä pelaan tosiaan Xboxilla tätä, niin mä en tiedä, miten nämä kontrollit menee. Mä pelaan Xboxilla nimittäin ekaa kertaa Robloxia. Niin. Mutta... Voinko mä taistella, se kiinnostaisi. Koska jossakin Legends-mäpeissä on näitä fightteja, kuten niin kun mä pelaan Xboxilla ekaa kertaa, mä aikaisemmin. Vois mä haastaa Voi vitsi. Okei, mun pitää opetella tätä mappia sitten.
Mutta joo. Jos te haluatte, että mä otan esiin myös Speed of Legends tai Muscle of Legends, niin laittakaa siihen kommenttiin myös saavutus, että esim. No Speed of Legends, ja sit kun mä oon max-levelillä, niin sitten esim. Se sarja loppuisin silleen, että mä tiedän miten tehdä. No niin, nyt opettajat ei enää kun mä harjoittelen. Neiti professori McKanda, voitko selittää mistä ja niinku miten mä ostan? Tuo on niin epäselkeä mappi. Joo, tää taitaa olla kyllä ainoa kerta kun mä pelaan tätä mappia. Mutta jos te haluatte pikkiä, niin mä voin tehdä sitäkin. Tai no, mitä mappeita nyt ikinä haluattekaan. Joo. Jaha, mä en tiennytkään, että tässä päivässä voi uida. I'm Master Swimmin. Olisiko teidän mielestä kiva, jos olisi olemassa semmonen mappi kuin Legends of Swimming? Eli uintilegenda tai jotenkin silleen. En ole ihan varma. Haluaisitteko sellaisen mapin Robloxiin? Ainakin mä itse ainakin sitä pelaisin ehkä. Ja tekisin aika todennäköisesti videon siitä. Mut Roblox ei tule tietenkään olemaan ainoa video, mitä viikonloppuna tulee. Että mä huomenna julkaisen Minecraftia lisää. Että kannattaa olla katsomassa huomenna. Jos haluatte, niin kattokaa se video. Mä en nyt spoilaa siitä mitään, koska mä en ole vielä edes kuvannut sitä. Eli mä en edes voi sanoa, että mitä mä teen siinä, koska mä en tiedä, mitä mä teen siinä vielä. Mutta mitä? Häh? Lemmikki. Selmi! Kerro minulle, miten minä ostan lemmikkejä. Kerro! Kerro! Kerro, Pertti! Pertti, kerro nyt. Pertti ei tykkää, jos sä kerro. Hitto. Jaha, no. Hello. Nää kaikki puhuu näitä samoja tylsiä tekstejä. Jaha. Tässä on varmaan niinku parhaimmat ja huonoimmat. Mutta tilaa kanava, jos tilaa jos haluat, laikkaa jos haluat ja kommentoi please mappeja, missä haluat mun tekevän videoita. Ja jos et laita mappeja, niitä Potteri, jolla kauahui keskellä kesää, tulee sun huoneeseen ja tekee sulle tän rakettitaian, miten ikinä se nyt toimiikaan, ja sitten se laittaa sut pakosti tilattaa kanava. Ei tilaamaan, kun kommentoimaan. Että, vois mä ostaa. Aivan in here. Jaha. Really.